Hello kaikki! Ja mä en ole nyt tämän pitkään aikaan kuvannut, koska mä oon silleen jännittänyt kuvata. Ja nyt mä kuvaan tämmöisen mun iltapäivävideon. Mä tulin äsken koulusta. Mulla oli tänään 8.25 tohon 2 asti. Niin oli aika pitkä päivä, mutta... Eli nyt tehdään läksyt. Ja nyt mä voin näyttää, että mitä kaikkea meillä tuli läksyksi. Matikasta, Suomesta, uskonnosta. Ja samalla mä syön mun lopun välipalasta. Ja mä sain nyt mun kaikki muut läksyt tehtyä. Paitsi lukuläksy, niin mä luen tän nytten. Okei, no niin, mä sain nytten pakattua mun ton koulurepun. Mä voin näyttää, kuinka paljon siellä oli ylimääräistä tavaraa. Niin kuin tämän verran ylimääräistä tavaraa. Et joo, mut nyt speedrunnauksella mun huoneen siivous. Ja tällä hetkellä se näyttää tältä. Mä sain nyt tota videoa editoitua. Ja mä oon nyt vähän väsynyt, kello on jo 4. Nyt mä tutkin sen koululaisen läpi. Elikkä siis me saatiin toi koulusta Beautiful. Eli tämmösiä tarjoja ja tämmönen. Wow. Joo, tässä on mun hieno outfitti treeneihin. Ok, mun piti tehdä koru, mut siis mä olin tekemässä sitä. Sit mä sain sen niinku solmuvaiheeseen ja sit se vaan katkes, niin mä en nyt tee sitä uusiksi. Kello on jo 1:15, joten mä menen nyt hetkeksi ulos potkiin ja tässä on mun outfit. Ok, mä pistän nyt pari vetoa ja... Joo. Oh my god, mulla on ponnari! Okei, mä tulin nyt takaisin ja on ponnari. Niin mä nyt pistän pari vetoa ja... Oi täällä! Toi toka veto oli vasuri. Toi oli ihan surkea. Unohdin eilen kuvata, niin nyt mä päätin, että mä teen tästä loppuvideossa sitten niinku loppuviikon. Mutta tästä olisi ollut ehkä vähän liian lyhyt. Niinku eilen mä kuvasin kyllä aika paljon. Ja niin, mut siinä mä en enää jaksanut silleen kuvaa, kun mä menin suihkuun ja siinä mä menin vaan nukkuun. Nyt on seuraava päivä ja mä lähden kohta kouluun tai niinku tunnin päästä kouluun. Mä menen siivoon nopein mun pöydän ja sitten mä menen syömään ampolaa. Okei, no niin, mä nyt sain tehtyä läksyt. Ja mä tulin niinku varmaan puoli tuntia sitten kotiin. Mä varmaan syön tähän välipalaa tai jotain. No niin, mä en ole vieläkään syönyt sitä välipalaa ja nyt on mennyt joku varmaan 20 minuuttia siitä, kun mä kuvasin ton viime klipin. Mut piirsin silmät, mä en tiedä missä ne on. Tossa. Ja nyt mä aion varmaan syödä sitä välipalaa. Mä en oo nyt kuvannut parin tuntia, mutta mä menen nyt suihkuun, koska kello on jo 8, koska huomenna pitää taas herätä 7. Ja mä aion pestä hiukset, koska mä en oo pessyt niitä pitkään aikaa. Okei, mä olin äsken suihkussa ja mä pesin mun hiukset, mut mä menen nyt syömään iltapalaa. Mä tulin nyt äsken syömästä sitä iltapalaa ja joo, nyt mä teen mun skincarein ja täällä on vähän huono valo nytten, mut ei anneta sen haitata. Huomenna on torstai. Ja mä en tajua, miten huomenna voi olla taas torstai. Niin kuin just oli torstai silleen, what? Huomenna mun pitää herää varmaan. Mun unirytmi on ollut nyt vähän sekasin. Niin, ehkä mun pitää herää joskus 7-7 aikaa. Huomenta. Kello on nyt 7 aamulla. Ja mä nukuin tosi hyvin. Ja nyt mun pitäisi alkaa valmistautua kouluun. No, mä sain nyt vaatteet päälle. Ja nyt mä voin vaan nopea harjaa mun hiukset. Ja tehdä jonkun pikkumeikin.
Tadaa! Joo, mä tein nyt vaan tämmösen meikin, kun mä en jaksanut tehdä mitään muuta. Mut nyt mä menen peseen hampaat ja sitten mä menen syömään ampolaa. No niin, mä kävin äsken syömässä ampalaa. Ja mulla on vielä tässä niinku yli 10 minuuttia. Varmaan joku vartti aikaa. Niinku mä en mene sittenkään pyörällä, koska meidän naapuri vie meidät. Mä en ole tänään kuvannut paljon, mutta mä lähden nytten turnaukseen. Mä tulin varmaan tunti sitten sieltä pelistä ja mä sain, missä se on? Mä sain vihreän kortin ja joo, mä voisin pistää sen oh my god, mä löysin uuden kuvauspaikan, mistä mä voin kuvata. Mut niin, mä pistän sen mun ilmoitustauluun, koska mulla on tämmönen hieno ilmoitustauliini. Tadaa! Se on tollanen upea. Ja joo, nyt mä menen syömään iltapalaa. Mä en nyt tänään kuvannut paljon, mut ei haittaa. Mä oon nyt menossa nukkumaan ja joo, kello on 8:09 ja joo. Gään. Huomenta. Mä heräsin äsken. Outfit check. Nyt mä vähän laittaudun. Mä ajattelin nyt lopetella tätä videoa, koska mä oon kuvannut jo koko viikon. Nähdään ensi videossa.